Ramses toinen 2021. Street Style. Minä olen Saari. Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Kuten Eino Antiväkki on aina tunkenut mun sontaani ilmaiseks nettiin, mutta sielu ei voi ostaa siis. Onks tää homma finaalissa, maalissa? Tää on rauhan konferenssi Haagissa. Eli pidetään homma aitona. Kekkonen, Paasi, Kivilinja, sitä meikä mainostaa. Se on ainoa todellinen rauhan hinta. Vaikkei tässä on mitään kaupallista. Ja sit kun taas teinit ei itku saa, ei meikä nitkuissa. Oikea aika sano ihku dää. Litkuissaa, se on samovaari. Minä olen tsaari, mitä sano vaari. Et jotkut hullut haluu, et Suomessa tehdään saari. Se on yhtä hullu ajatus kuin et musta tehtäis paavi. Kuten edellist saari, ime veresi haasi. Vittuun konklaavi, pakko nähä Eremit Haashi. Minä olen tsaari, Venäjä. Yeah, yeah. Minä olen tsaari, Venäjä. Bullshit, sarja. Minä olen tsaari, Venäjä. Minä olen tsaari, Venäjä. Bullshit sarja, meikä saarnaa. Edelleen setti ylivarmaa. Ja siinä missä työläisten sylin paskaa lentää. Ei politiikka ole etnistä niinku tämä teknistä. Ei ollut siis mongoli Nikolai selkänahas verta hikoillaan. Me irtouduttiin sodasta. Punainen lokakuu ja itsenäisyys Leniniltä. Kommunismi, muttei kyse puolue elitistä. Eikä mikään Mannerheimin puhdistus. Ja Neuvostoliitossa primitiivinen punainen Kristus. Vereton vallankumous piti olla meilläkin, mut minkäs teet, kun tuli vasta seinäkin. Suur-Suomi sodan jälkeen palan meistä hotkaisi. Erkolla paloi käpy niinku Molotovin koktaili. Mut nyt laitetaan pystyyn oma hovi. Enemmän johtajan ainesta kuin Romanovi. Minä olen tsaari, Venäjä. Minä olen tsaari, Venäjä. Bullshit tsaaria. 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 Tsaaria.